Hei kaikki! Hauska taas tavata näin Lapin kesän merkeissä. Tällaisena kauniina iltana tontut ja minä me tykkäämme kovasti käydä vähän potkimassa jalkapalloa. Iästä riippumatta on aina hyvä ulkoilla ja urheilla. Muista, että liikunnassa tärkeintä ei ole voittaminen, vaan se, että kaikki osallistuvat ja että yhdessä on hauskaa. Mutta tiesitkö, että Rovaniemellä sillä välin minä jatkan harjoituksiani. Nauttikaa videosta ja muistakaa olla kiltisti.